tärkeä juttu se on, että kun harrasterakenteisia koneitahan tehdään oppimistarkoituksessa. Se on oikeastaan sen koko sen ydin, sen jutun. Niin henkilö, joka on ihan täysin joltain muulta alalta kuin lentokonealalta, vaikka olisi vahtomuovikauppias, hän joutuu tosi paljon paneutumaan lentokoneen rakentamiseen, koska hänellä ei ole ammatillista taustaa siihen. Ja se katsotaan vahvuudeksi tässä hommassa. Tässä projektissa kaikki 3 rakentajaa olivat lentokonealan mekaanikkoja, lentokonealan tekniikassa työskenteleviä. Teki meidän valinnan, ei pystytty erottelemaan mitenkään tällä puolella. Mutta se mikä, jos mennään siihen koneisiin ja sitä kautta peilataan niitä rakentajia, niin positiivisesti katsottiin se, että se ei ollut semmoinen, kun välillä löytyy niitä rakentajia, että ne kerää kaikki tyyppihyväksytystä koneista hylätyt laitteet ja sitten yrittää kasata siitä itselleen lentokoneen halvalla. Tässä ei sitä ollut. Täällä kaikki oli laadukasta työtä molemmissa projekteissa, eli tehty tosi ammattilaisesti. Ei löydetty virheitä. Esimerkkinä pieniäkin osasia oli osattu laittaa siihen lentokoneeseen, mitkä löytyy piirustuksista. Oli tämmöinen Aileron stopparit. Tämmöisiä kynnenkokoisia kikkareita piirustuksissa, yhdessä piirustuksessa katkoviivoilla kerrotaan, että laittakaa sinne tämmöiset stopparit, niin nekin löytyvät sieltä. Ei siitäkään ei pystytty erottamaan, kumpi projekti on niin se, joka valitaan. Tässä sivukommentti. Tässä pätee sen apurismi, joka sanotaan ilman, että vittu fucking manual. Niin. Tää lähtee siitä. Siellä lukee yhdessä piirusta pienillä. Kun minä yhtä arveita kävin kattoon, omistaja tilasi työn, että käy katsomaan koneen, niin kysyin häneltä, missä se on toppa. Se tuntui joustavan. Se ei ollut toppa. Seuraavana aamuna, kun mentiin kentällä katsomaan, niin se oli tullut jo 6 aikaa sille kentälle ja katsoin, että sitähän on tehnyt virheen siinä. Kun siellä ei ollut asennettu sitä, niin tahallaan meni katsomaan tässä sitten, että miten tässä RV:ssä on toteutettu tämä asia. Että se on 6 milliä kertaa 3 milliä, se on pieni alumiinipallo. Tässä oli kaikki tehty. Jarmolle hienosti hoidettu. Ja se mikä tässä oli, että on ollut tässä Experimentaal vuoden rakentajan valintaprojektissa mukana tuolta 80-luvulta lähtien. Siinä oli välillä vähän paussiakin. Niin ei ole näin tasaväkistä ryhmiä ollut. On ollut aina löytynyt aika selkeä ero siinä. Nyt me ruvettiin miettimään sitä ihan uudestaan ja onneksi me saatiin tämmöiset hienot vakiitin, tämä auttoi meidän miettimistä. Ja sitten lopputieto haettiin vielä sitten vaimoilta. Joo, minä huomasin. Nyt jos mennään itse siihen, miten me päädyimme sitten tähän tulokseen, mihin me päädyimme. Oli nuori rakentaja. Siitä voi jo vähän vinkata. Oli hänen ensimmäinen lentokoneen rakennusprojekti, haastava projekti. Sitten kiinnitimme huomioon viimeistelyyn, koska rupesi olemaan jo niin tasaväkistä, niin pitää ruveta löytämään niitä, että mikä sitten siihen valintaan kaartuu. Niin tässä koneessa viimeistely oli viety tosi hienoa viimeistelyä. Ihan että, miten mä sanoisin, en mä pystyisi parempaan. Sitten se tehtiin melko nopeasti se kone. Kun niitä välillä on 19 vuotta ja 3 eukkoa, semmoisiakin tapauksia on ollut. Tässä ei eukosta puhuttu, että oliko vaihtunut niitä, mutta oliko se 5-6 vuotta. Korjakkaa, jos meni väärin. Ja sitten semmoinen yksityiskohta, kun Jonen kanssa me tykätään sähköjohtojen vetämisestä ja rakentamista, mä tiedän tykätään, kun me tehdään sitä kumminkin, niin kiinnitti huomioon, niin hän oppi heti sen, että
seuraavaan koneeseen johtoverkosto pitää tehdä pöydällä ja sillä lailla rakentaa se kone, että se pystyy viemään sinne koneeseen. Turha olla siellä pylly pystyssä ja tehdä epämääräisessä asennossa ja laatu kärsii ja epämiellyttävää asioita, kiettymiä vatsassa ja joka paikassa. Sitten yksi kohta oli se, että joutui opiskelemaan, kun halusi itse maalata koneensa. Hän joutui pohtimaan maalaamua. Minkälainen on maalaamo? Sehän on jo ihan oma maailmansa. Eli huomataan, että lentokoneen rakentaminen on monipuolista. Toki se voi tehdä tuolla hyttysten joukossa hiekkatomussakin ja niitäkin vaihtoehtoja löytyy Suomen lentokoneen rakentamisesta. Mutta oikein viimeisen päälle paneutunut siihen maalaukseen ja lopputulos näkyy, se on upea. Tässä oli varmaan ne pienet erot, millä erotettiin tämä X-Ray Romeo Oskarin rakentajat Olli Puttonen ja Rauno Pylväläinen, joka ovat rakentaneet lentokoneita pitkään ja upea tulos sinällään. Heidät on palkittu aikaisemmin Olli Puttonen RV6 rakentamisesta, hänellä on vuoden rakentajan pokaali olemassa. Rauno Pylväläinen rakenti aikanaan Kiinan, siitä hän on saanut vuoden rakentajan palkinnon. Ja nyt sitten tänä vuonna Matias Niemi on valittu vuoden rakentajaksi.